Tervetuloa kuuntelemaan Opaskoiramaisuuksia, podcastia, jota julkaisee Opaskoirayhdistys. Mikä ihmeen Opaskoirayhdistys? Mitä siellä tehdään? Entä miten eroaa opaskoiran käyttö liikkumisen apuvälineenä, kun käyttäjällä on silminään ensimmäinen opaskoira tai kun opaskoiria on ollut apuna useampi? Nämä ja monta muuta opaskoirajuttua saat selville kuuntelemalla meidän podia. Tervetuloa jälleen kuuntelemaan Opaskoiramaisuuksia. Minä olen Marianne Tenhami ja tällä kerralla pääsevät ääneen opaskoirien konkarikäyttäjät. He kertovat kohta, keitä he ovat. Käydään läpi sitä, että miksi heillä on opaskoira liikkumisen apuvälineenä. Mikä oli se juttu, miksi he ottivat opaskoiran apuvälineeksi ja alkoivat hakea ensimmäistä opaskoiraansa. Minkälaisia opaskoiria heillä on ollut ja kuinka monta niitä on ollut ja miltä ne opaskoiran vaihdot on tuntunut. Molemmilla konkarikoiran käyttäjillä on ollut eri pituisia aikoja opaskoiria, koska työurat ovat saattaneet syystä tai toisesta loppua kesken ja näin antaa heidän kertoa siitäkin lisää. Ja miten on opaskoirien koulutus ja koiramateriaali muuttuneet vuosien aikana? Ja lopuksi meidän konkariopaskoiran käyttäjät antavat neuvoja meille vähän untuvikoimmille opaskoiran käyttäjille. Mutta hei, päästetään meidän opaskoiran konkarikäyttäjät vauhtiin. Keitä te ootte? Täällä on Oulusta Ritva Tahvanainen ja tällä hetkellä on 8. koira menossa. Ja täällä on Keravalta Virpi Jylhä ja mulla ei ole tällä hetkellä koiraa ollenkaan, mutta tänään just kuulin, että 18. päivä marraskuuta alkaa yhteistyökurssi uuden tassulaisen kanssa, eli juhlapäivä tänään jo. Aivan loistavaa, paljon onnea. Kiitos. Ritva sai ensimmäisen opaskoiran vuonna 1980 ja Virpi vuonna 1994. Mikä teillä oli se juttu? Miksi te aloitte hakea opaskoiraa liikkumisen apuvälineeksi? Kaverini miehellä oli opaskoira, jonka näin silloin 70-luvun lopussa. Se näytti se liikkuminen niin älyttömän sujuvalla ja kun itse oli aika lailla kovaa menemään ja törmäili aika paljon, lenteli ympäri aika paljon, niin rupesin miettimään, että olisiko tämä ratkaisu siihen, että voisi sitä vauhtia pitää yllä ja kävellä ihan rennosti. Ja sitten rupesin häneltä kysymään, mitä opaskoira on hänelle merkinnyt, miltä se on tuntunut. Ja sitten panin paperit vetämään, että olisiko tämmöinen mahdollista. Mulla on silmäpohjan rappeuma ja se alkoi etenemään silloin 90-luvun alussa aika kovasti ja rupesi olemaan se liikkuminen hankalaa. Näin kanssa jollakin opaskoiria ihaili, että voi että kun tuo näyttää tosi kivalta. Ja mä kyllästyin kanssa semmoiseen taapertamiseen ja siihen, että on toisten varassa, halusin olla itsenäinen. Ja kans pistin paperit menemään ja itse asiassa asuin silloin Oulussa ja taisinpa aika monta kysymystä esittää tuolle Ritvalle opaskoirista siihen aikaan. Kyllä, ja hyvä, että kyselit, koska silleen saa sen laajemman kuvan, että mistä olisikaan kyse. Sinä ja Sennu olitte mulle semmoinen taruhohtoinen unelma, kun mä kattelin, kun te kahdestaan kuljette, niin mä ajattelin, että joku päivä minäkin vielä kuljen tuolla opaskoiran kanssa. Ja niinpä kulinkin. Kyllä, juuri näin. Ja Aranda Pentuhan tuli sinulle ensimmäiseksi oppaaksi, muistaakseni. Joo, niin muuten olikin. Kyllä. Muistan, kun soitit minulle ja huusit, mä saan Arandan pennun. Eli kuulijoille tiedoksi, Aranda oli Ritvan, oliko toinen opaskoira? Toinen opaskoira, kyllä. Ja hän teki 2 pennut opaskoira koululle ja siitä toisesta pentuesta sitten oli tämä koira, joka Virpille sitten tuli ensimmäiseksi oppaaksi. Silloin 90-luvulla, kun aloin sitä koiraa harkitsemaan, niin silloin en ehkä ihan kaikkia asioita tiennyt, mihin se opaskoira vaikuttaa näkövammaisen elämässä, että silloin ajattelin sitä helppoutta ja liikkumisen sujuvuutta, mutta nyt sitten kun mulla on ollut tässä tauko ja olen kepitellyt ja ollut tosi paljon toisten ihmisten varassa, mitä mä inhoan ihan hirveästi, niin olen huomannut semmoisenkin asian, että jos mä oon koiran kanssa, tämmöinen itsenäinen koirakko ja menen asioimaan ja juttelemaan ihmisten kanssa, niin muhun suhtaudutaan ihan eri tavalla kuin jos mä menen toisen ihmisen käsipuolessa juttelemaan niistä samoista asioista. Oletteko huomannut saman? Joo, ei tarvitse olla kuvaa, kun sen kepin kanssa liikkeellä, niin se ei oikeastaan ole olemassa välttämättä. Just niin. Kyllä. Ja silloin kun sä oot opaskoiran kanssa, niin sua kohdellaan paljon enemmän niin kuin ihmisenä
kuin sitten se, että jos sä oot vaikka toisen ihmisen tai valkoisen kepin kanssa, että jos sä oot vaikka toisen ihmisen kanssa, niin herkästi ruvetaan puhumaan sille näkevälle ihmiselle. Kun sitten jos sä oot koiran kanssa, niin sulle ruvetaan puhumaan sinulle. Ja kepin kanssa ei puhuta sitten ollenkaan välttämättä. Et opaskoiran kanssa saa paljon paremmin kontakteja muihin ihmisiin. Joo, aivan niin kuin sen opaskoiran kanssa susta tulee muiden kanssa samanarvoinen ihminen. Sitten kun sä oot avustajan kanssa, niin sä oot sitten joku reppana, jolle ei anneta huomiota ollenkaan niin paljon. Juuri näin. Ritvalla on 8. opaskoira menossa ja Virpille tulossa nyt kuinka monesta on, joka sulle tulee? No jos ihan kaikki lasketaan, niin se on 7. Että mulla on 3 opaskoiraa, jonka kanssa on kävellyt koirien eläkepäiville asti ja sitten on 3 tämmöistä vähän lyhyempää suhdetta. Minkälaisia koiria teillä on ollut? Silloin 80, niin mä halusin välttämättä vaalean koiran, koska mulla on näköjäännettä, niin mä ajattelin, että mä pystyn vähän paremmin seuraamaan, että mitä se mulle kertoo se koira. Ja tinkasin sitten itselleni siellä YT-kurssilla sellaisen, ja sieltä saapui semmoinen hyvin itsetietoinen, minut ohittava vaaleaneitokainen, joka osoittautui sitten sellaiseksi aika kovapäiseksi, aika rämähkä tyttö, että sitä mentiin kun lähdettiin, eikä mietitty sen enempää. Joka opetti sitten mulle valtavasti siitä, että mitä koira on, mitä opaskoira on, mitä sen kanssa yhteistyö sitten on. Sitten 92 sain Aranta-tytön, joka oli semmoinen hyvin herkkä. Ja sieltä tosiaan haluttiin ne 2 pentuetta opaskoirakoululle. Sen jälkeen sitten 2004 tuli tämmöinen ilopilleri, oikein pienikokoinen Siro meneväinen tyttö. Ja se teki töitä sinne 2012, jonka jälkeen vaihdettiinkin koko luokkaa sitten. Eli silloin syksyllä tuli Femma-tyttö, tumman ruskea, valtavan kokoinen, rauhallisempi yksilö, mutta se ei tosiaan ollut mulla kauan. Eli sitten kun mennään vuosissa 2014 helmikuussa, sain sitten Carmenin, joka oli todella meneväinen yksilö, joka ei sitten käsissä loppujen lopuksi pysynyt, eli se oli mulla vaan kanssa vähän aikaa. Ja sitten 2015 keväällä tuli sitten Bea, tämmöinen suhteellisen rauhallinen työnarkomaani sitten oppaaksi. Ja sen jälkeen käväsi pyörähtämässä tämmöinen Esta-tyttö 2 kuukautta, jonka kanssa meillä ei sitten yhteistyö toiminut laisinkaan. Ja nyt tällä hetkellä on menossa sitten tämä Cindy-tyttö sitten, joka on myöskin aika, sanoisiko, että meneväistä sorttia. Hyvä, siinä on koiria. Mitäs Virpi? No joo, mulle 94 tuli tosiaan semmoinen vaalea gepe. Mä tajusin varmaan vasta jälkeenpäin, kuinka loistava koira se oli. Se oli todella hyvä opaskoira. Mä kävin sen kanssa tunturivailuksilla, asun vaikka missä. Mutta se oli ensimmäinen, niin sitä jotenkin, oli niitä jotakin ongelmia, niin sitä tavallaan ei tajunnut, että no kun se on koira, eihän se nyt satu olemaan niin niitä on kaikilla niitä jotakin ominaisuuksia. Mutta tosiaan sen kanssa me käveltiin ihan eläkepäiviin saakka sen kepen kanssa ja sitten tuli Kisa, semmoinen musta tyttö, joka oli sitten hyvin epävarma. Mä kävelin senkin kanssa eläkepäiviin saakka, mutta se oli semmoinen, että kun tuli iso ongelma, niin sitten se tuli mun selän taakse piiloon ja sanoi, että hoijapa sinä, että mä ratkaisen jotenkin. Eli sen kanssa kulkeminen oli pikkusen hankalaa välillä, mutta niin me vaan tallusteltiin tosiaan loppuun saakka. Kisan jälkeen tuli sitten tosi iso saksanpaimenkoira Särmä. Se oli semmoinen 40-kiloinen tyttömötkylä, aivan ihana koira koirana, mutta se veti aivan hirveästi ja se oli mulla 2 vuotta. Mä menin sillä niin kuin suurin piirtein kengänkärjet pystyssä ja käsi suorana sen perässä. Se oli siis tosi hyvä koira, mutta veti kamalasti ja sitten oli ihan sellaista semmoista saksanpaimenkoiralle tyypillistä semmoista, että se tarkkaili kaikkia ympäristössä, että se ei ollut aina se huomio siinä opastamisessa. Mutta sen vedon takia mä siitä sitten lopulta luovuin, että se oli niin kovaa se veto. Ja sitten tuli hetkeksi, olikohan 4 kuukautta semmoinen Camilla, saksanpaimenkoira sekin. Meillä ei kemiat toiminut ollenkaan ja se oli kotona kauhean hankala. Mä luovuin siitä sitten aika pian ja sitten mä sain semmoisen Penni-tytön, joka oli semmoinen isohko musta lappis ja se oli kans niin kuin aivan ihana koira. Musta tuntuu, että sen kanssa oli niin kuin se semmoinen sielujen sympatia ihan vimpan päälle, että ei tarvinnut kuin ajatella, niin hommat toimi ja kuljettiin sitten tosiaan Pennin eläkepäiviin saakka. Pennin jälkeen sitten mulle tuli Jasmi vuosi sitten toukokuussa. Todella älykäs, fiksu tyttö,
ja hirveän vauhdikas. Ja mä asuin silloin maaseutuolosuhteissa, niin me pärjättiin siellä hyvin, mutta sitten muutin tänne Keravalle viime syksynä. Täällä on tosi paljon koiria ja ihmisiä tässä meidän reiteillä ja Jasmi oli kanssa se niin kun huomiokyky ei pysynyt siinä opastamissa koko ajan ja sillä oli aika kova pää, niin jouduin sitten toteamaan tässä viime toukokuussa, että ei meidän kulkemiset oikein toimi eikä suju. Jasmi lähti sitten vaihtoon ja ilokseni on kuullut, että sen uuden isännän kanssa sillä menee aika hyvin, että ei ole ollut yhtä paljon niitä koirien kanssa ongelmia kuin mulla oli. Siinäkin näkee sen, kuinka koira voi toimia eri ihmisellä eri tavalla. Se, että se yhden kanssa ei toimi, niin se ei tarkoita, että ei se toimi jonkun toisen kanssa ihan loistavasti. No Jasmilla nyt on tosiaan siellä sitten uusi isäntä ja sillä menee kaikki hyvin ja nyt minä sitten odotan pientä herrakoiraa tulevaksi marraskuussa. Tuli mieleen vaan tuosta Virpin sanomisesta, niin mulle tuli ilo sillä tavalla, että se oli ollut edellisellä käyttäjällä ja sukset oli mennyt ristiin ja sitten kun se tuli mulle, niin se oli taas minulle varsin sopiva koira. Joo, se on ihmekemiaa, mitä sen koiran kanssa voi olla. Joku koira on, kun se tulee sun luokse, niin sä tiedät saman tien, että se vie sun sydämen se Siljän tien. Ja sitten tulee toinen koira ja sä tiedät heti epävarmasti, tuleekohan tästä mitään. Aika pian saattaa tietää sen, että ei tule yhtään mitään. Tuossa sain kokeilla pari kuukautta sitten 2 koiraa. Toinen on tämä pieni herrakoira, jonka nimen mä en vielä sano kuitenkaan. Ja sitten oli pieni tyttökoira ja sain kouluttajalta semmoisen kuvauksen tästä tyttökoirasta, että se on niin kuin hyvä menemään ja tasainen veto ja oikein hyvä koira. Ja mä sen kanssa lähdin läpsyttelemään, niin musta tuntui koko ajan, että se oli sellaista takkua, mistä se meidän menoiminen. Ja mä mietin, että missä se hyvä vetoinen ja tasainen vetoinen koira on, että ei tämä ollenkaan sellainen. Ja me käytiin 4 kilsaa ja musta tuntui koko ajan sillä, että se niin kuin takkusi vain. Ja sitten seuraavaksi sain käteen tämän pienen herrakoiran, niin se oli 20 metriä, niin mä ajattelin, että jes, tämä se on. Se on ihan totta, että heti sen niin kuin tietää, että tuleeko koiran kanssa jotain vai eikö tule. Ja sitten te olette ollut niin fiksuja päinvastoin kuin meikäläinen, joka on niin jääräpää, että jos tuntuu, että on koiran kanssa ongelmia, niin sitten sitä vaan jääräpäisen, että kyllähän tästä nyt jotain tulee ja näin. Mutta te olette ollut fiksumpia, te olette keskeyttänyt sen yhteistyön, niin kuin teillä on ollut eri pituisia aikoja näitä koiria. Toiset on ollut eläkepäiville asti ja toiset lyhyempiä aikoja, niin kertokaa vähän siitä, että kun se työura ei kestäkään sinne eläkepäiville asti, että minkälaisia fiiliksiä ja kokemuksia teillä tästä on? Mulla on ollut sillä tavalla, että ne 3 ensimmäistä tosiaan meni sinne niin sanotusti eläkeikään ja sitten tuli koira, joka oli loukannut tassunsa pentuaikana. Mä tiesin jo heti alusta saakka, että se ei tule minulla kestämään se tassu, sitä käyttöä. Ja se oli siinä mielessä aika työläs prosessi, koska mun piti alkaa luopumaan sitä koirasta jo siinä vaiheessa, kun mä sen sain. Seuraava, joka tuli, niin mä tiesin, että kun se ei pysynyt minun käsissä, kun se näki jotain mielenkiinnosta, se lähti. Ja siinä mä tein pitkään töitä, koska se oli oppaana älyttömän kätevä, hyvä. Mutta kun se ei pysynyt käsissä, niin mun piti sitten vaan vatkata sitä muutama kuukausi päässäni, että mitä mä teen, että luovunko minä vai enkö minä luovu. Ja sitten tulin siihen tulokseen, että alkaa olla riskit niin isot, joita on pakko luopua. Ja sitten tämä 2 kuukauden koira, niin kun me päästiin tuosta ovesta ulos ja se teki ensimmäiset tenät, että hän ei sinun kanssa kävele, niin siinä ei ollut vaihtoehtoja. Se oli niin selkeä, että nyt loppu sitten tähän. Päällimmäisenä varmaan siinä aina on sellainen tietynlainen suru. Ei ole kiva luovuttaa. En mä voi sanoa, että mä olisin ollut fiksu ja olisin osannut luovuttaa ajoissa, vaan kyllä mä oon myös vähän ehkä liian pitkäänkin katsonut, että sen särmän kanssa, kun se oli niin hieno koira, niin vaikka se veti niin, että olkapäät sinkku ja paukku, niin kyllähän mä sen 2 vuotta yritin sen kanssa ja ajattelin, että kyllä tämä tästä vielä joku päivä, että kyllä minä tämän saan vielä hallintaan tämän vedonkin. Mutta piti ruveta sitten ajattelemaan, että siitä on pakko luopua ja kyllä se oli kova paikka luopua hyvästä koirasta. Kauhea suru se oli. Sitten se 4 kuukauden koira, niin siitä ei ollut suru luopua. Se oli selvä asia, että mä en voinut sitä pitää. 4 kuukautta kuitenkin tein sitä työtä ja kokeilin, että jos me kuitenkaan, mutta kun mä näin siinä koirassa semmoisia piirteitä, mitä en halunnut, siinä oli semmoista petomaisuutta ja mulla oli 2 kissaa, mä en uskaltanut niitä pitää keskenään ja kaikkea tällaisia monenlaisia ulottuvuuksia oli siinä. No sitten tuo Jasmi, niin siitä oli kyllä kans kova paikka luopua. Kyllähän mä senkin kanssa niin kuin täällä Keravalla useampi kuukausi me täällä tahkottiin ja monta koiratervehdystä rynnäten tehtiin ja törmäiltiin ihmisten selkiin. Ja kunnes sitten tuli se yksi aamu, että meinasi yhden todella iäkkään ihmisen teilata selän takaa nurin, kun Jasmi meinasi mennä tervehtiin toista koiraa ja sitten vähän sekoisopastuksessa. Niin silloin mä ajattelin, että mä vielä loukkaan jonkun ihmisen niin kuin fyysisesti. Niin sitten mä soitin, että tästä ei nyt vaan tule mitään. Mutta on se kauhea suru.
Minkälaista tukea te olette saanut opaskoirakoululta tähän teidän vaihtoprosesseihin? Joko niin, että teillä on loppunut yhteistyö kesken koiran työuran tai sitten se, että koira on ollut eläkeikään asti? Sen on aikaa silloin 90, kun sen jouduin lopettamaan, niin silloin ei tullut mitään. Silloin vaan ilmoitettiin, että tässä vaiheessa et tule saamaan opaskoiraa, että sokeita hakijoita on niin paljon ja koiria vähän. Eli mä putosin sitten niin kuin siitä ottamaan seuraavaa mahdollisuutta. Ja sen jälkeen sitten tilanne on muuttunut, eli olen pystynyt puhumaan koulun ja samoin sitten kavereilta, toisilta koiran käyttäjiltä. Että sieltähän sitä tukea, ja nyt viimeisessä tapauksessa jopa kasvatusperheiltä tuli todella hyvää tukea. Että tämä on hyvin vaihtelevaa, mutta onneksi sitä nyt saa sitä tukea kyllä, kun vaan sitä osaa kysyä ja neuvotella ja jutella asioista. Komppaan kyllä Ritvaa siinä, että en mäkään tiedä, olisiko mulle tuputettu tukea, mutta mä nyt on tämmöinen räpä läpi, että aukaisen suun, niin olen mä sitä tukea sitten saanut, että mun mielestä ihan hienosti on kohdeltu koiranvaihtotilanteessa. Että varsinkin nyt kun mietin tätä viimeisintä, missä luovun Jasmista, niin jotenkin syyllistin itseä siinä kauheasti, että mitä mä oon tehnyt väärin, niin kyllä mulle tosi hyvin annettiin tukea siihen, että et ole tehnyt yhtään mitään väärin, että tuettiin mun mielestä ihan hienosti. Joo, mä allekirjoitan myös, että mä oon yhdestä koirasta joutunut luopumaan kesken työuran, niin tosi hyvin sain koululta tukea ja Ritvalta myös paljon vertaistukea. Että kiitos tosi paljon Ritvalle näin julkisesti vielä kerran. Mutta jos ajatellaan koiramateriaalia ja opaskoirien koulutusta, niin sekin on muuttunut tässä vuosien varrella. Kertokaa vähän siitä. Sennun kohdalla oli se vanhan ajan koulutus, eli silloin vaadittiin koirilta todella paljon, että ne kesti sen. Koska se puolessa vuodessa yhdellä koulutuksella, siellä ei ollut mitään taukoja, niin siitä tuli opas tai sitten siitä ei tullut opasta. Se oli aika, sanoisiko, että nykypäivänä ajateltuna todella raakaa se koulutus siinä mielessä, että sen koiran oli tehtävä juuri niin kuin siltä vaadittiin. Samoin siinä vaiheessa Senjan kanssa oli myöskin noita fyysisiä ongelmia, eli sillä oli näitä omia terveysongelmiansa sitten, vaikka se luonteeltaan olikin hyvä, mutta sillä sitten tahtoi se elimistö pettää sitten. Mutta sitten kun mentiin Arandaan, niin sitten tuli Ruotsista tätä uutta pehmeämpää koulutustapaa ja sitä lähdettiin pikkuhiljaa sitten tulemaan, eli tuli pehmeämpiä koiria sitten myöskin käyttöön jo. Koirat on pehmentynyt aika paljon siitä 80-luvulta lähtien. Nykyään pystytään jo sitten huomattavasti niin kuin herkempiä koiria kouluttamaan, jolloin myöskin sitten se, jotka saa koiria, niin ei vaadita heiltäkään sitten ihan niin valtavasti, kun saadaan jo sitten toimiva koira ja pari sitten aikaisiksi. Mites Virpi, sinä olet kokenut? No ihan samalla lailla oikeastaan, paitsi että mä oon tullut silloin 90-luvun puolivälissä vasta, kun on ollut jo vähän pehmeämpää varmaan se, mutta kyllä mun mielestä kepen kouluttaminen, siis se ei ollut sillä lailla kovaa, että olisi tietenkään lyöty tai koiraa kaltoin kohdeltu, mutta se oli ehkä henkisesti sillä kovempaa, että todellakin vaadittiin jollakin tavalla kovemmin ja ei ehkä ajateltu niin koiralähtöisesti kuin nykyään ajatellaan ja ollaan niin kuin lempeitä, jos et päästetään koira lomalle välillä ja koulutetaan sitten pätkissä, että silloin se oli se yhteen pötköön kouluttaminen ja muistaakseni taisi olla 3 viikkoa jopa se yhteistyökurssi, että olihan se käyttäjällekin aika kova homma silloin. Pehmeämmäksi se on mennyt ja hyvä näin. Olen ihan samaa mieltä ja sitten just se, että ehkä yksilöllisemmäksi myös koiraa ajatellen, että se valmistuu se koira, kun se koira on valmis siihen työntekoon, että ei edellytetä, että se on niin kuin aikaisemmin, että se oli 2 kertaa vuodessa oli ne YT-kurssit ja siihen se koira valmistui. Ja sitten oli seuraava ryhmävuoro, joka koulutettiin ja taas luovutettiin. Et nykyäänhän menee aivan yksilöllisesti nämä jutut. Ennen mentiin kalenterin mukaan ja nyt mennään koiran mukaan. Kyllä, juuri näin. Silloin kun ruvettiin kouluttaa näitä opaskoiria sotasokeille 1940, niin 40-50-luvulla oli se rottinkikeppi ja siellä sillä taputeltiin koiraa takapuolelle ja oli tosi hurjia juttuja. Ja nyt tosiaan ollaan menty melkein toiseen äärimmäisyyksiin, että on pehmeämpää koulutus, mikä on tietysti hyvä asia näin koiran ja käyttäjänkin kannalta, mutta pehmeään koulutustyyliin on tullut mukaan namit. Mitä mieltä olette nameista? Mä oon kans varmaan vanhan kannan käyttäjä, mutkin on koulutettu minutkin silloin 90-luvun puolivälissä ja nameihin olen oppinut paljon myöhemmin. Silloin ei käytetty nameja, pelkästään kehulla mentiin. Oon sitä mieltä, että kun on näitä ahneita lappiksia yleensä siellä valjatten toisessa päässä, niin mä tykkään siitä, että se koira menee kehulla mahdollisimman paljon, mutta hankalassa paikassa tai silloin kun opetetaan jotakin asiaa, niin onhan se nami siinä paljon vauhdittanut asioita. Joo, olen samaa mieltä, että namit oikein käytettynä on todella hieno juttu. Että esimerkiksi tämän koiran
kohdalla, koska se on nimenomaan se ahnelappis, niin tuolla kun se päästää vapaaksi ja se tietää, että mulla on niitä nameja mukana, niin sille ei tarvitse ihan niin montaa kehotusta sanoa, että tulisiko se vaikka viereen joskus käymään. Tämä on samaa mieltä, että se kehuminen on se pääsääntöinen tapa kehua koiraa, kannustaa ja muuta, mutta sitten tosiaan joissakin tilanteissa se nami niin kuin ikään kuin virkistää sitä koiraa, että se varmasti muistaa sen käyttäjän sen myöskin sitten toivon mukaan, eikä vain sitä namia. Jos paljon käyttää namia, niin se koira kun on ahne, niin se kyttää sitten sitä taskua, missä se nami on. Tämmöinen kokemus mulle on vähän tullut joskus. Mutta sitten esimerkiksi mä ainakin palkkaan just helposti äänimerkki tolpan napista, kun koira löytää sen. Tai sitten joku hankala paikka, vaikea ylitys tai muuta, niin kyllä mä sen namin sieltä kaivelen sitten. Mutta tykkäisin, että se koira niin kuin menisi mahdollisimman paljon sillä, että meillä olisi se yhteistyö niin hyvä, että se mun kehu riittäisi mahdollisimman paljon. Silloin kun se saadaan se yhteistyö menemään, niin kyllä se riittäisi. Eikö se ollut joku tieteellinen tutkimuskin tässä kuvannettu oikein, että joko nami tai sen rakkaan ihmisen kehu, ihan samat aivoalueet aktivoituu. Se on aivan sama kumpaa käyttää. Mä oon samaa mieltä teidän kanssa, että kehuilla mahdollisimman pitkälle. Tietysti nameja voi hankalissa paikoissa käyttää, mutta mä oon kanssa sitä koulukuntaa, jotka on koulutettu vähän vanhakantaisesti, että mieluummin niillä kehuilla ja iloisuudella eteenpäin. No lopuksi sitten teillä on pitkä kokemus opaskoiran valjaissa, niin antakaa meille untuvikoimmille koiran käyttäjille niin konkarin neuvoja. Käyttäkää sitä koiraa. Jos te kerran olette sen itsellenne ottanut ja teillä on tavoite, miksi te haluatte sen opaskoiran kanssa liikkua, niin liikkukaa. Ja mitä enemmän, sen parempi, koska silloin te hiotte pikkuhiljaa sitä yhteistyötä ja opitte tuntemaan sen koiran, mihin se reagoi ja miten se reagoi mihinkin, että semmoinen ohjaa ainakin. Tuo on niin hyvä neuvo, että ei siihen kovin paljon muuta ole lisättäväksi. Kohdelkaa koiraa parhaana ystävänä. Tähän on tosi hyvä lopettaa. 1000 kiitokset Virpi ja Ritva. Tämä oli tosi mielenkiintoista jutella teidän kanssa ja olen kuullut juttuja näistä historiallisista ajoista, mutta oli tosi mielenkiintoista, kun kerroitte niistä täällä. Palataan opaskoiramaisuuksiin jälleen sitten marraskuussa. Aiheena on silloin hoitoperheet. Heippa! Moi moi! Moi moi!